Eli mä kuvaan tänään My Dayn, ihan perus My Dayn. Mulla ei ole tänään mitään ihmeellistä käydään kaupassa. Sitten ja just lähden koiran kanssa lenkille. Ja niin kuin näin. Mäpäs näytän teille mitä kello on. Ihan niinku peruspäivä vaan tänään. Kello on 10:55. Me lähdetään jo koiran kanssa nyt lenkillä. Päästä mukaan sinnekin. Hei Niks, hei Fitness. Tällä. Mä näytän teille mun päivän asun nyt. Eli tässä on mun päivän asu, eli mä oon ihan normisti meikannut. Mulla on tällainen violetti mummin huppari ja sitten mulla on tällaiset perus Adidaksen verkkarit, nämä on pieruverkkarit. Sos. Ja ehkä menen tänään uimaan. Ja tänään leivomme mummin kanssa. Oliko se porkkanapiirakkoita? Oli. Joo niitä. Teemme vähän siitä jännemmän, me laitetaan pinkkiä kuortusta siihen. XDD. Niin lähdemme juuri tästä lenkille. Täällä on tänään niin ihana ilma. Paistaa ihan aurinko ja silleen. Joo, mä menen tänään kauppaan ja ostin jotain herkkuja varmaan, koska tänään on siis lauantai. Joo, eli siis mä haluaisin mennä tänään ehkä uimaan, mutta mä en oo ihan varma voi mennä, koska tänään käydään eka mun mummin äitillä, eli tuolla niinku, ei se oo vanha koti, mutta se on vähän sellainen jännä siellä, ja sit me käydään mummin kaverilla, ja sit ehkä mummin toinen kaveri tulee tänne ja ne keskustelee, koska on jotain keskusteltavaa. Ja näin. Kyllä se on. Mulla on tällaiset kengät, tällaiset valkoiset. Nähdään sitten mummilla. Eli me lähdetään nyt kauppaan, mummi tulee kohta. Me käydään tuolla Launeen Lidlissä, eli se on tää lahtelaiset tietää, jos joku edes katsoo tätä videoa, niin on Lahdesta tai on käynyt Launeen Lidlissä. Ja siellä mä palautan tällaisia siiderityrkkejä ja sit mulla on 3 euroa lompakossa rahaa. Mä vaihan tällaisen Calvin Klein paidan nyt päällä. Mä menen ottaa tänne. Mummia, että se tulee. Laitakaa sitten niinku peukkui ylös, mä sanon sen tässä vaiheessa. Jo, että jos te haluatte lisää My Dayta, kyllä mä voin tehdä, jos mulla on jotain. Tää on vaan tällainen perus My Day tänään, koska ei me paljon tehdä mitään. Mut mä ehkä saatan tehdä mun rippijuhlapäivänä My Dayn, eli se on joskus elokuussa. En edes muista. Mun pitää sit kysyä mummilta, kun se tulee. Että milloin se on, koska mä en oikeesti tiedä. Hei mummi muutas, milloin on se mun konfirmaatio? Mä unohdin se. 6.8. Joo, mä kuvaan silloin sitten ehkä My Dayn. Se riippuu noista vähän aikatauluista. Ja nyt me lähdetään eka mummin kaverille, sitten mummin äitille ja sitten me mennään kauppaan. Nähdään vaikka kaupassa sit seuraavan kerran. Katsotaan. Me lähdetään ihan just tästä nyt. Siis me ollaan käyty siellä
mummin äitillä ja mummin kaverilla. Ja nyt me tehtiin muutos, me ei mennäkään Lidliin, vaan me mennään Prismaan. Ja katsotaan, jos sieltä löytyy verkkosukkiksi. Ja mä palautan pulloja ja sit mä ostan jotain herkkuja. Ei sitä osta sipsiä. Ostapas. Ei sitä osta kunnon valkoisia. Okei, no mä ostan jotain. Katsotaan. Osaa ostaa. Mut nähdään joko Prismassa tai Prisman ulkopuolella, että mä näytän ostokset tai jotain. Tai sitten mä näytän mummin ostokset. Ja sitten mä menen tänään uimaan ihan saleen, koska täällä on jotain 21 astetta. Tai silloin kun lähdettiin mummilta, niin siinä mittarissa luki 21. 2. Nyt me tultiin tänne mummille takas. Ja me käytiin Prismassa sekä Lidlissä. Mä ostin Prismassa tän, jos mä tein jo maisteluvideo, joka on jo YouTubessa. Ja niin, mummi osti Prismasta mulle tän. Sitten mä kävin siinä Lidlissäkin sitten. Mä ostin näitä ja tämän. Mä en tiedä, teekö mä tästä 1 vai 2 päivän My Dayn, mut mä varmaan teen 1 päivän My Dayn tästä vaan sen takia, koska mä voin tehdä huomenna uuden My Dayn. Joo. Jos te katsotte sen maisteluvideon, niin te tiedätte mun mielipiteen tosta juomasta. Ja mä en tiedä, meikö mä tänään uimaa, kun nyt mä en jaksa. Mitä se vittuu se kellokin on? Neljä alkaa olla. Nyt me tultiin tänne mummille takas. Ja me käytiin Prismassa sekä Lidlissä. Mä ostin Prismasta tän, jos mä tein jo maisteluvideo, joka on jo YouTubessa. Ja niin, mummi osti Prismasta mulle tän. Sitten mä kävin siinä Lidlissäkin sitten. Mä ostin näitä ja tämän. Mä en tiedä, teekö mä tästä 1 vai 2 päivän My Dayn, mut mä varmaan teen 1 päivän My Dayn tästä vaan sen takia, koska mä voin tehdä huomenna uuden My Dayn. Joo. Jos te katsotte sen maisteluvideon, niin te tiedätte mun mielipiteen tosta juomasta. Ja mä en tiedä, meikö mä tänään uimaa, kun nyt mä en jaksa. Mitä se vittuu se kellokin on? Neljä alkaa olla. Eli älkää ihmetelkö tätä tosta silmää, siihen tuli joku alarginen juttu. Joten se näyttää ihan hirveältä. Mut kello on nyt 11, mä oon käyttänyt koiran lenkillä, sit me tehtiin porkkana piirakka. Joo, ja silloin kävin aikaisemmin siinä joskus 5 aikaa uimassa tossa Mytäjäisen järvessä. Joku sellainen. Sitten mä juttelin äsken mun kaverin kanssa videopuhelua. Olin tuolla ulkona ja makasin nurmikollakin. Ja näin. Ja mä ehkä kohta maissaan sitä ihmeen mikä se nyt on se sitä porkkana piirakkaa, mistä on pinkkikuorute. Mut nyt tehdään sellainen juttu, että nyt me otetaan mun meikki pois. Tulimme vessaan ja nyt käytetään tällaista latouspuree. Ihme. Nyt otan nämä meikkini pois. Hienosti
Tässä on lähtenyt väri tältä puolelta. Tuossa on. Mut ripsari ei oo. Nyt otetaan minkit pois. Noin, nyt on hienosti tää. Mua ärsyttää toi silmä. Toivon niin, että se lähtee yön aikana. Ohi. Nyt. Kyllä se lähtee. Vaihan yöpuvunkin. No. Okei, eli kello on nyt. En tiedä näettekö te. 3:47. Joten mä käyn nyt nukkuu. Heippa. Toivottavasti pidätte videosta.